Elämä jatkuu ja teillä se on vielä edessä. Rakkaat lapset, todella hyvää syntymäpäivää. Turpa kiinni nyt! Ja mun lahja teidän syntymäpäivänä on raiska uskonjää. Ja naisee. Isma, mitä sä nyt oikein? No just nyt meillä on vähän tiukkaa, mutta heti kun helpottaa, saatte molemmat mennä makuuhuoneeseen. Sä pääsit sit ihan ekan mun kyytiin. No täytyy sitten varmaan tarkistaa seksi. Vakuutus. Okei, hei. Me jätetään teidät juhlimaan. Mut hillitysti. Me tullaan sit takaisin joskus aamuhävärissä. Hyvä, Tilla, jatkat. Raiskaja hakee maitonsa muualta. No miten mä nyt en näe? Vanha sokea paska. Onks? Rupes niin tekee mieli noit tseppa keksiä. Tässä on luomuusia. En mä noita nyt toisiin. Sen aika pyöreä, sen vahvinen pakkaus. Sähän voisit kans mennä sinne supermarkettiin. Ai, no. Jääks mä kipasen tosta naapurista hakemassa silloin tänään kahvikin tarjouksella? Ei, pull! Jos et sä niin ahkerasti juoksis vankilassa, niin mullakin olisi varaa pitää täällä hyllyssä osteri soppa. Ei kai tää nyt noin vakava asia mun keksito. Ja mulle se on, kun ystävät raiskaa mut makkaralla. Mitä tää tapahtuu, Ismo? No tää on kylpyammeeseen. Kusi ja kerää ensin tähän tiskille kauheen kasan tavaraa. Ja jättää ne sitten siihen, kun tuolta hyllystä ei löydy jotain helvetin keksejä. Mä korjaan ne. Ja varmaan korjaa. Ulla kerää ne itse takas hyllyyn ennen kuin lähtee tästä kaupasta vankila. Pervojen sekaan juhlimaan.